Kyllä mahtavan näköistä täällä paikassa nimeltä Kutema. Mä lähdin tosta kun tulin tänne päin, niin tossa oli tommonen maisemareitti oikealle päin. Ajattelin kävisikö tän järven ympäri, mutta tää kattoo kartasta kuinka iso tää on. Tänne päin ennen kävellytkään. Meillä pitäis kohta olla kehokätkö tossa ihan muutaman kymmenen metrien päässä. Kohta kattookin sitä. Täällä on hienon näköiset kallioita kaikki. Ja geokätkössä lukit lähtee maisemapolkua, nuotiopaikkakin löytyy, mutta en tiedä tarkoittiko se tätä ensimmäistä, mikä tuossa on. Onko täällä sitten toinenkin vielä?